Moi! Me ollaan täällä taas. Täällä on Aina. Ja Nella. Ja mä oon Susanna. Ja tänään, mitäs me tänään tehdään? Virpoma-oksia. Sunnuntain on palmusunnuntai. Eli kahden viikon päästä. Kahden päivän päästä, joo, tänään on perjantai. Ei perjantai, kun torstai, kun me kuvataan. Yksi päivä ja sitten toinen päivä, eli siinä on kaksi päivää. Mm. Joo. Mitäs te tykkäätte laittaa virpomauksiin? Mä laitan kolme tämmöstä. Sulkia ja tällaista. Yksi valkoinen pyöreä ja muuta sininen pyöreä ja vihreä pyöreä. Mm. Noniin. Aloitetaanko yhdestä oksesta? Tästä. Okei, okay. No niin, laita se toinen vielä tohon. Se on tää. Se on seuraavaksi. Laitetaan se tohon odottaa. Mitäs tähän laitetaan ekaksi? Siis tähän tulee valkoinen. Okei, okay. Milläs me saadaan se kiinni? Valkoinen muistuttaa tätä. Mä ajattelin teipata oman. Sä teippaat. Teipataanko mekin? Ei. Eikö? Liimataan. Mahtaakohan se pysyä liimalla? Kokeillaan. Otetaan liimaa täältä. Eikö teippaa? No laitetaan vähän liimaa, noin. Sitten voidaan laittaa teippi siihen ympärille. Pidät sitä. Mä se käsin. Joo, me voidaan pestä kohta, kun varmaan vielä tulee lisää liimaa niihin sormiin. Halusitko sä laittaa tälle? Aino keksi sellaisen idean, että se laittaa näille pienille tupsuille niin silmiä. Niin kuin, että jos vähän niin kuin joku pieni eläin. Hmm. Haluatko sä tälle silmät? Joo! Mä haluan näille kahdellekin. Jättisilmät! Niin. Laitetaan nyt vähän liimaa. Tässä vielä tähän oksaan. Tästä tulee tällainen vaaleanpunainen. Mä haluaisin kolme silmää. Kolme silmää? Niin, koska siitä tulee astronautti, okei. Okay. Vai tarkoitatko sitä alienia? Noni, laitat se tähän. Mahtuuko sille kolme isoa silmää? Mä en laita isoja. Mä laitan tuollaisen. Joo. Yhden koon kiinni. Tänne vielä. Tää teippi jäi tehdä pöytäliinoon kiinni. Noin. Noin. Mitäs sitten laitetaan? Sitten laitetaan vielä pippisilmät sille yhdelle. Laitetaanko höyheniä? Joo. Sille seuraavalle tulee tämmöset silmät, pikkusilmät. Yhdelle tulee pikkusilmät. Joo. Yhdelle tulee pikkusilmät. Yhdelle tulee pikkusilmät. Kukkia varten leikataan tästä. Tämä kukkikokoiset tulee sinisiä. Silkkipaperista, niin kaksi. Vaikka tämmönen. Niin, ihan tämmönen neljä. Ja kaksi. Tässä on kaksi päällekkäin ja sitten voi laittaa vähän tälleen kulmittain. Sitten kun otetaan täältä keskeltä kiinni, näin. Ja sitten siitä tulee tämmönen kukka, joka voidaan kiinnittää teipillä siihen. Haluatko sä tämmösen kukan? Et. Ei kukkaa vaan. Mä haluan semmoisille tämmösiä. No minkäs värinen? Onko se sininen hyvä? Joo, ja sitten mä haluan oranssin ja punaisen. Mihin kohtaan kiinnitetään se sininen? Tähän. Astronautin kohdalle. Astronautin kohdalle. Laitetaan siinä tämä. On astronauttiplaneetta. Onko tää hyvä koko? Sininen on astronauttiplaneetta. Hyvän kokoinen. On. Se voisi olla astronauttiplaneetta. Ei se haittaa, vaikkei se ihan suoraan tulisi. Noin. Mikäs sitten? Halusit sä oranssin vai? Joo. Ja sitten punaisen. Okei. Mihin sitä oranssi laitetaan? Tähän! Se muistuttaa ihan kohkeita. Mm. Maapalloa, eli meidän maapalloa. Astronautti asuu maapallon alhain. Ylin on meidän. No niin, annetaan sen astronautin kuivua vähän. Mitäs tuohon toiseen laitetaan? Oi, tää meni vähän ruttuun. Astronautti. Mitäs tähän laitetaan?
rympälö. Teipillä. Teippi. Teipillä. No niin. Saaks. No, hyvä. Ja sitten silmät on ihan keskikokoiset. Mihin tää tilanne? Tiedet tulee siniselle ja tälle tulee keskikokoiset. Okei. Okay. Tää kukka melkein tosi. Pitäisikö meidän laittaa sitä uudestaan? Tässä on siis. Saiks se teipää? Joo. No niin. Tälle silmät kans niinkö? Sille tulee koskikeikkoja. Mutta riittäisikö kaksi silmää? Tämä on valmis. Joo. No niin, se on valmis. Siitä tulikin hieno. Semmonen ihan vaaleanpunainen on se. Minkäs värisen sä teet seuraavaksi? Mä haluan vähän sellaisen sinisen, koska tämä on sininen. No niin. Laitan siihen tätä sinistä. Laitetaan nää silmät. Joo. Ja ehkä yhden tällä niin. Pienen. Mitäs tähän nyt tulee? Tuleeko tähän tällaisia silkkipaperisuikaleita? Nella. Nää on aika kivat. Nääkö tämmöset suikaleet? Mä en halua, että noi lähtee irti. Mitäs me voitais nyt tehdä, kun... Nämähän on ihan kivoja, me voidaan laittaa tonne meidän parvekkeellekin roikkumaan, kun tonne sinne maljakkoon pystyyn näitä oksia, niin ne näkyy tuolta parvekkeeltakin ohikulkijoille, mutta mitäs me voidaan tehdä, kun, jos me ei päästä, nyt kun on vähän tämmönen karanteeniaika, niin ei päästäkään virpomaan. Voitaisko me virpoa vaikka tommosella videopuhelulla? No kun sitten ei saada mitään. No mut jos ne tulee ne palkat sit meille. Tiedättekö mitä muuten oli silloin, kun mummi oli lapsi? No. Kun ne kävi palmusunnuntaina virpomassa, niin ne ei saanutkaan niitä palkkoja silloin heti. Ne sai vasta sit pääsiäisenä ne palkat. Onko se mummi kertonut sulle sit? Ei. Ei niiden, piti niiden piti odottaa sit sinne pääsiäiseen, että ne sai ne palkat. Mä haluaisin äiti ottaa palkan. Palkan? Silloin. Virkomispalkan. Mä haluaisin valita hirvahaun. Mä haluaisin hirvahaun. Haluatko sä hirvahaun munia? Ihan sama mitä munia, kun sun on jotain hyviä munia. Mutta älä ota hirvahaumunia, mä haluun jätti hirvahaumunane. No kuskin kuvaa sellaisia tarjoaa. Koska te olette aikaisempina vuosina saanut paljon pääsiäismunia? Viime vuonna. No viime vuonna, mutta missä vaiheessa? Onko ollut palmusunnuntai? Joo. Vai oletteko te saanut enemmän silloin pääsiäisaamuna? Ja sitten, kun me mennään... Mitäs me ollaan tehty pääsiäisaamuna yleensä? Me ollaan maalattu niitä muistuttaa kyllä. Joo, kotona me ollaan maalattu mignoneet, mutta mihin me ollaan menty sitten, kun on syöty aamupala? Mummulle. Mitäs mummulla tapahtuu silloin pääsiäisenä? Munajahti. Onks niillä pihalle piilotettu? Joo. Suklaamunia. Muistatko sä Nella? Joo. Mut mä haluaisin eniten pölkkiä hirvahaunia. Ups! Nyt kävi hassusti. Ehkä sen voi sen munajahdin toteuttaa, vaikka me ei voidakaan mummulle mennä sisälle. No, jos tehdään suhtona, vai ei kun ulkona. Ai silleen, että mummu pysyy sisällä. Ehkä sen voi tehdä johonkin pihalle. Mummu on vanha. Voit sä leikkaa tän puoliksi? Vielä puoliksi. Kiitos. Haluatko sä tähän tuohon toiseenkin tällaisia roikkuvia? Tai tehdäänkö noita tommosia kukkia jostain väristä niin kuin aina? Onks tää sinistä? Mä haluun kukkia vihreistä väristä. Vihreitä kukkia. Löytyykö sinistä? On, pitäis olla. Tää on ollut. Eikö ei sun teltu? Mitä tässä tehdään? Kukkia. On tää sinistä. Mä haluun jättikukan siitä. Jättikukan? Mä haluun kokonaan siitä. Ei ihan kokonaan. Tulee. Tehdään se näin. Se niin iso, että se ei edes mahu. Kumpaa toksa? Aivan valtava. Kumpaa soksaa laitetaan näin iso kukka? Uppista. Ei se haittaa.
haittaa. Siihen. Eikö se jää tähän? Kaste meidän maan. Tähän. Tuleeko se tänne? Muistatteko se, miten se virpoma loru menee? Ai se virpoma. Mä haluan sanoa ihan eri tavalla. Eihän se noin mene, kun se menee näin, että virvon varvon tuoreeksi, terveeksi, tulevaksi vuodeksi, pizza sulle, palkka mulle. Oottes te kuullut sellaista virpomalorua? Virpoi varpoi vitsa uusi, kaunis niin kuin kukkiva kuusi. Elämän onnea toivotan sulle, parhaat lahjat annat sä mulle. Eikö sä oot kertonut sen? Oon mä kertonut sen, sä varmaan muistatkin sen. Onks tää nyt valmis? On. Laitetaanko se tänne? Ei. Laitetaan tänne kuivumaan. Voidaan tehdä tähän vielä jotain. Ei mitään. Ei tähänkään mitään. Tähän tehdään. Semmosta. No tuuks sä tänne vilkuttaa kuitenkin vielä? Uiu. Noni. Vilkutatte sitten näillä oksilla. Ai vilkuttaa. Pieni hetki, haluan kiinnittää tän nauhan ensin. Joo. Mennään tuohon vielä vähän reippiin, se näköjään. Noin. Vilkutatko sä oksalla? Tänkö se voi tehdä? Niin. Nyt tää nauha kyllä meni ihan kukkaan asti. Noniin, heippa! Siirrytte päälle.